Se oli aika lailla 7 tai 8 kuukautta sitten, kun mä kuvasin tässä, just tässä paikassa. Se oli ensimmäinen Ikkunoita kesää video. Se ei ollut ihan hetken mielijohteesta, mutta en mä sitä kauan suunnitellut, että minä aamuna mä sen tekisin. Mä illalla sain idean, että huomenna on hyvä keli aamulla, niin herätäänpä aikaisin ja keitän teet ja aamupalat teen kotona ja sitten lähden tänne järvelle syömään ja pistän kameran kuvaa ja katsotaan mitä tulee. Niitä videoita tuli sitten kuvattua joku 30 ja niitä pyöritellään nyt joka viikonloppu tässä tämän talven aikana. Sitten mä ajattelin, että olisi kiva nähdä näitä samoja maisemia tällä toisen vuoden ajan kourissa, niin mikä se hienompaa kuin tänne talviaamu. Täällä on 10 astetta pakkasta. Pieni tuuli käy. Aurinko on nousemassa. Tuskin se kauhean korkealle sieltä pääsee vielä, vaikka kello on jo 8:15. Kesällä aurinko nousi tuolta. Ja kello taisi olla jotain 6. Vähän ennen tai vähän jälkeen. Mutta on tää kyllä ihan yhtä kaunis paikka. Tällä talvella kuin kesällä. Ja kun pukee tarpeeksi vaatetta päälle, niin ei tule kylmäkään. Me ollaan tosiaan nyt Suolijärvellä Tampereella, Tampereen Hervannassa. Tässä menee tämmönen kävelypolku tässä järven jäällä, missä voi käydä kävelyllä ja itse asiassa tuossa rannassakin menee. Mulla on kamera tuossa ihan rannassa ja sitten menee kans kävelypolku, minkä varrelta mä oon sit kuvannut muitakin otoksia tässä. Tai kuvailin kesän aikana. Pieni humina kuuluu tuolta takaa. Kaupungin humina, se on se ainainen. Kesällä sen peitti onneksi melkein ainakin niin lehtien kohina. Nyt ei ole semmoista. Tuossa oikeastaan aika lailla ihan vastarannalla oli joskus aikoinaan varmaan 70-luvulla ehkä hylätty ja 80-luvulla hylättyjä kesämökkejä, jotka sitten 90-luvulla purettiin, osa niistä palo. Mutta yhdellä niistä tuossa ihan toisella puolella niin kuvattiin paljon elokuvia Trash-videon kanssa. Pelonmetsäelokuvat. Jansson Vuorisen mökki on tuolla noin. Jumalauta, sä kuolet heti, saatana! Vittu, missä se kakara on, saatana! Matko! Mitä? Janssoni! Joo, Janssoni talolla! Mun isä! Se taas on alkanut, saa! Se on kans paikka, missä kannattaa käydä. Mä itse asiassa korona-aikaan tein semmosen Google Mapsiin semmosen kiertoreiti Hervannassa, missä on, siinä on 2 reittiä, mitkä voi kävellä, ne lähtee samasta kohdasta, mutta voi tietysti kävellä niinkin, että aloittaa toista päästä ja kävelee koko reitin, siitä tulee 10 kilometriä sitten, missä on listattuna Trash-videon kuvauspaikkoja.
Se kannattaa käydä kiertämässä. Se toimii ihan kesällä ja talvellakin. Talvella voi vähän jopa oikoon näissä järvikohteissa, niin pääsee jäätä pitkin. Niin tulee ehkä vähän lyhyempi matka. Mutta kuvaushommat oli kyllä, sanotaan, että talvikuvaukset, ne ei ollut kyllä kivoja. Ei koskaan. Aina oli kylmä. Aina oli liian kylmä. Onneksi akut aina loppu nopeasti. Ei voinut kauhean kauaa kuvata. Joo. Mutta onneksi löytyi tää ensimmäisen kuvauksen paikka tällä ensimmäiseksi. Mä ajattelin, että mä voisin tässä nyt kiertää muutaman muunkin näitä paikkoja. Katsotaan mihin saadaan kameraa pystyyn ja kuinka kauan täällä on tällainen rauhallista, ettei täällä ole hirveästi ihmisiä kävelemässä, koska nämä on tosi suosittuja paikkoja kävellä. Vaikka ei se kyllä nykyään kauheasti haittaa, että ihmisiä on ympärillä. Jep, palataan pian. Joo. Nyt me ollaan saavuttu tänne toiselle kuvauspaikalle. Tää on tässä aika lähellä tätä ensimmäistä. Tässä mä ajattelin nyt nauttia kuumaa glögiä. Nimittäin just silloin kesällä, kun tässä kuvasin, niin tässä paikassa söin myös aamupalaa. Silloin mulla oli aika vakio aamupala, mitä mä tein joka paikassa. Eli semmonen isompi termoskuppi teetä. Sitten oli jonkun näköinen leipä. Semmonen 2 paahtoleipää vastakkain ja sinne väliin kaikkea hyvää kesästä. Ja sitten semmonen purkillinen jogurttia ja mysliä. Ja mitä sinne nyt sitten muuta sekaan, ehkä banaania tai jotain marjoja. Sitä oli kyllä mukava aina näissä maisemissa nauttia. Ja maistuu kyllä ruoka aina ulkona paremmalle. Ja tää glögikin on niin tosi maukasta tällä. En tiedä näkyykö tää huuru sinne asti. Siellä takana näkyy Hervannan talot. Silloin kesällä niitä ei tainnut näkyä, kun nuo puut oli paljon vehreämpiä, niin ne peittyi sinne maisemaan. Näin talvella ne näkyy. Ja linnunlaulua on huomattavasti vähemmän nyt. Tää kuvauspaikka on tässä on portaat
mitkä on rakennettu tähän joskus 15 vuotta sitten helpottaa tätä polun kulkemista, niin tässä kuvattiin myös juhlajätkien Anna palaa Alpo-jakson treenikohtausta kuvattiin näissä rappusissa tässä. Joten siinäkin mielessä tuttuja maisemia. Ei pelkästään luonnonystäville, vaan myös trash-videoelokuvia ja juhlajätkien ystäville. Mutta kaunis on maisema ja rauhallinen on meininki. Tuo näkyy Suolijärven uimaranta tuo toisella puolella myös. Niin kun kävelin tuosta jäältä äsken tänne päin, niin kyllä siellä oli ensimmäinen, tai ei varmaan välttämättä edes ensimmäinen, mutta uimari siellä menossa uimoon. Siinä on avanto. Ymmärtääkseni siinä on myös sauna, mutta ei kai se tällä ja aamuisin ole, kai siinä on vaan pukuhuone. En tiedä, mä ehkä nautin enemmän talvesta vaatteet päällä tällä lämpöisessä. Jep. Mutta nauttikaas tästä maisemasta pieni hetki. Mä suunnittelen tossa, että mihin päin siirrytään seuraavaksi. Tässä on kans yksi paikka, missä mä kuvasin. Mutta tää on niin jyrkkä rinne, että tonne mä en lähde kameran eteen kyllä pomppiin. Mä seison tässä vieressä vaan. Tässä mä muistan, mä kattelin sitä kesästä materiaalia, mitä mä kuvasin silloin, kun mä tein sitä videoa, niin sieltä kyllä löytää kaikenlaista. Siellä oli hämähäkki, joka näytti ihan siltä, että se hyppii paikasta toiseen. Linnut viuhahteli kameran ohi kauhealla vauhdilla. Mulla tuli semmoinen ajatus siinä, että just kun istuu luonnossa ja kattelee luontoa, niin ihan hirveän paljon tapahtuu, vaikka vaikuttaa siltä, ettei tapahdu yhtään mitään. Se on aika hienoa.
Se on mun mielestä aika hyvä kuvaus luonnosta. Jos joku sanoo, että siellä on tylsää, niin kannattaa mennä kokeilemaan. Oho, linnun ääni. Joku räksä jossain. Täällä on kaatunut kamalan paljon puita. En tiedä, onko tästä maisemasta kaatunut yhtään puuta siihen kesäiseen verrattuna. Täytyy verrata näitä kahta matskua. Puut natisee ja jos toi jää vielä vähän paukkuisi, niin tulisi oikein autenttista matskua. Koira haukkuu jossain. Yksi koiran ulkoiluttaja tuli mua vastaan niin kävellessä tänne. Joten aika rauhassa saa olla. Mutta nyt alkaa tässä paikallaan seistessä vähän varpaita jo paleltaa. Me tarvitaan lähteä eteenpäin. Mut kiitos kun katsoit tänne asti ja jatketaan seikkailua tossa kun päästään seuraavaan kuvauspaikkaan.